moikka! Mä oon Juuso Adventures Vlogista. Ja tänään on niin kaunis päivä, että Polar on kaikessa ystävällisyydessään lähettäneet meille A360 sykemittarin. Mikä tässä laitteessa on kaunista? Se mittaa sykkeen suoraan ranteesta ilman, että tarvii sykepantaa. Avataan tää nyt. Ja myöhemmin tulee sitten video, missä ollaan päästy jo kokeilemaan, että minkälainen laite kyseessä on ja että onko se hyvä vai ei. Hei, kurkataan laatikkoon sisälle, että mitä sieltä paljastuu. Tödömts, avataan paketti, kurkataan mitä se on syönyt. Täältä löytyy pieni siromusta kello. Tavallinen Micro-USB-johto ja perinteinen kasa papereita. Laitetaan nämä kaikki muu pois. Kurkataan mitä täältä löytyy. Kiinnikkeet on tämän kellojen käyttäjille ehkä vähän tuntemattomampi versio, että ei ole tämmöistä normiklipsiä, vaan hei, laitetaan ranteeseen, katsotaan. Siihen V800 sen viereen, niin katsotaan miten tää sujuu kokemattomalla yksikätisellä roistolla tuolta. Näitä kelloi A360 tulee kolmessa eri koossa. Mulla on mediumi, menee ton ranteen ympärysmitan mukaan. Ja tähän V800 verrattuna, niin onhan tää nyt aika pieni ja siro laite. Se minkä takia mä otetaanpa tää vanha täältä pois häiritsemästä. Se minkä takia mä tykkään näistä Polarin kelloista, siinä oli joku tällainen tarra, on se, että ne on lähes katuuskottavia myös muissa olosuhteissa kuin syvänmeren sukelluksessa ja ultramaratoneilla. Meneeköhän tää päälle jostain? Että tän näköistä kelloa kehtaa käyttää vaikka kauluspaidan kanssa cocktail-kutsuilla, mitä ei voi ehkä sanoa ihan kaikkien kilpailevien valmistajien tuotteista. Mut hei, tää vaikuttaa sopivan jämäkältä. Kurkataan vielä miltä se sensori näyttää. Sykesensori näyttää tuolta. Eli tän pitäisi tietää mun sykkeestä kaikki. Suomalainen tuote, vesitiivis 30 metriin ja tää itse body tai tää elektroniikkakappale lähtee tästä rannekkeesta irti helposti. Nyt se yrittää yhdistää Bluetoothia, kun se menee ensimmäistä kertaa päälle. Muuten niin micro-USB-liitin. Ei mitään ihmeellistä. Näitä rannekkeita on 3 eri kokoa, luokkaa 5 eri väriä. Tosiaan mulla on mediumi noin, oliko se 17 senttiselle ranteelle, niin oikean kokone. Hei, hieno juttu. Seuraavassa videossa mennään chiigailemaan, että miten Polarin A360 pärjää V800 triathlon kellolle. Ylipäätään mitä ollaan tästä mieltä, miten se kestää, miten se, onko yli mahdollista, että tuommoinen ranteesta mittaava mittari niin on yhtä tarkka kuin toi perinteinen sykemittari. Me tehdään Polarin A360 kellosta arvostelu lähiaikoina, ja jos teillä tulee mieleen, että mitä muuta te haluatte meidän, mitä muita tuotteita te haluatte, että me aletaan tutkimaan ja räpläämään, niin laittakaa meille viestiä, niin yritetään järjestää tuotteita arvioitavaksi, niin kysymykset saavat vastauksia.